No hei Viia-Marika, sä oot justiin tullut yhdestä tilaisuudesta, jota Into oli järjestämässä. Kerropas vähän, mistä oli kyse? No se oli Vincit Oy:n kanssa yhteistyössä tuotettu aamupalatapahtuma, jossa kävijät pääsi tutustumaan heidän tällaiseen Leadership as a Service-palveluun, jonka he on alun pitäen kehittänyt itselleen ja nyt markkinoi sitten myös asiakkaille. Ilmeisen suosittu tilaisuus, kuinka paljon siellä oli? Tosi suosittu oli. Saatiin 75 ihmistä liikkeelle ja moni oli tosi kiinnostunut siitä sisällöstä. Joo. No tämä case on yksi Into lukuisista tilaisuuksista, joita järjestetään tänä vuonna. Minkälainen se määrä on, mitä Into tekee vuosittain tapahtumia? No kyllä puhutaan kymmenistä tapahtumista yhteensä, että toki kokoluokat eroaa toisistaan, että on pienempiä workshop-päiviä tai aamupäiviä ja sitten meillä on aamupalatilaisuuksia ja sitten on isompia tiettyihin teemoihin keskittyviä tapahtumia, joissa saattaa olla toisilta osallista. No nyt sitten haetaan vähän niin kuin sijaista tähän sinun hommaasi. Mitä sä sanoisit tästä työstä, mikä tässä on olennaisinta ja minkälaiselle tekijälle tämä sopisi? Joo. No ehkä sellaiselle henkilölle, jolla pysyy monta lankaa käsissä yhtä aikaa, mutta tavallaan pitää olla kuitenkin luovakin persona, että näkee niitä kehitysideoita tapahtumien ympärillä ja löytää uusia tapoja tuottaa tapahtumia. Ja yhteistyössä täytyy tehdä myöskin muiden organisaatioiden kanssa. Yhteistyön täytyy Joo, on loistava paikka verkostoitua eri organisaatioiden kanssa. Näköjällä paikka. No niin, meillä on haku käynnissä ja hakemukset saa jättää parin viikon sisällä 22. päivä 10. mennessä ja Inton verkkosivuille Leena Perämäki antaa lisätietoja. Ei muuta kuin hakemaan paikkaa.